Morjesta kaikille, mä olen Eevi Tuuri ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Ja tänään mä selitän teille tässä videossa, että missä mä oon oikein ollut ja miksi videota ei tullut ja minkälaisia videoita on nyt sitten niin kuin jatkossa tulossa. Koska mä oon selityksen velkaa tästä, mä oon ollut niin kauan pois, niin nyt ihan oikeesti, nyt mun pitää selittää teille, mikä tän homman nimi on. Joten sen pidemmittä löpinöittä, lähdetään suoraan videon pariin. No niin, eli tosiaan aloitetaan vaikka taas siitä, että miksi mä oon ollut pois. Ja syynä on se, mulla ei ollut motivaatioa, mulla ei ollut jaksamusta, mulla ei ole ollut aikaa. Itse asiassa mä en joskus edes muistanut, jos mulla olisi pitänyt tähän videoon. Mulla on ollut paljon kokeita. Tai no itse asiassa ei ollut paljon kokeita, mutta kouluhommia on ollut paljon. Nyt varsinkin, kun koulut taas, kun palataan kohta taas koulun penkille, niin silloin tulee paljon kokeita. Mun pitää vähän rytmittää sitä tubehommaankin nyt sen mukaan, että kun mulla on koe, niin samana päivänä kun mä luen, niin mä en todellakaan voi kuvata, koska koulu on se ykkösjuttu mun elämässä tällä hetkellä. Nyt mä oon laittanut mun puhelimeen hirveän määrän asioita, mitä mä tuun toteuttamaan teille nyt tän kevään aikana. Ja tavoite olisi keväällä saada nyt videota tuleen ulos hyvään tahtiin, koska mä oon haluanut tehdä teille videoita, sen motivaatio nousee sieltä taas, koska mulla on myös uusi kamera, millä mä tällä hetkellä kuvaan. Fanni on siellä takana tällä hetkellä katsomassa koko ajan, että jos jotain laadusta tulee jotain vika, niin sitten on välillä tarkentaa tätä laatua, jos siinä joku vika sitten tulee. Tosiaan tää kamera on Canon EOS 4000D, millä mä tällä hetkellä tätä videota kuvaan. Mennään sen jälkeen noihin muihin aiheisiin. Niin, tosiaan, eli tässä on tosiaan tää mun puhelin, niin kuin varmaan kaikki huomaa täällä. Mun puhelimen muistiossa on paljon näitä videoideoita, mitä mä oon laittanut tänne talven ja kevääseen. Eikä synttärivlogi, sen piti tulla, mut se nyt meni. Sitten, miten liigan runkosarja päättyy? Se video on vielä tulossa. Sitten teidän olettamuksia musta, semmonen video on tulossa. Sitten, miten meidän säpäkausi meni? Mä tuun sitten meidän säpäkauden jälkeen avaan vähän meidän kautta, että miten meillä meni. Sitten meidän säväjoukkueen peli kuvattu, eli tällä järkkärillä kuvataan sitten meidän yksi peli. Ja tää tärkeä asia video, sitä mä tässä tällä hetkellä kuvaankin. Vetelyvidi, eli säpävetelyvidi, se on tulossa myös vähän tossa, kun mennään enemmän kevääseen päin. Mopoilua jäällä, se taitaa vähän jäädä toi jäälaajelu, koska noin jäät on jo sen verran huonossa kunnossa. Tehdään ruokaa, semmonenkin video on jossain kohtaa tulossa. Ja SM Liigan playerista pari videota, kun ne sitten alkaa. Siinä olisi ihan kiva litania videoita. Sen videota olisi nyt kevään aikana ainakin vielä tulossa. Mä en välttämättä pysty tähän, mutta katsotaan nyt, joo mä oikeesti tähän pystyisin. Tässä on nyt kova suoritus, mä pystyn tän tekemään. Mutta tässä oli nää. Sitten oli mun selittely tuohon alkuun. Sitten se kolmas kategoria. Mä palasin se vielä, mennään sen pariin. No niin, eli nyt tää kolmas osio. Ja huomattavasti tähän, niin kuin huomaatte, tää on kuvattu aika kauan tän näitten muiden klippien jälkeen, mutta ei välitä siitä. Nyt juuri sinä, että kaikki muutkin katsoa, laittakaa toi kommenttiboksi nyt täyteen niitä teidän videoideoita. Mä otan ihan jokaisen nyt tuonne korvan väliin ja alan niitä pikkuhiljaa sitten toteuttamaan, mutta silti nyt vaan teidän ideoita tonne, koska nyt mä tarvin niitä. Mä tarvin paljon teidän videoideoita, vaikka mulla on niitä omiakin, mutta teidänkin ideoita olisi kyllä kiva kuulla. Mutta ei sen enempää, heitäkää tälle videolle peukku ja laitakaa kanava ehdottomasti tilaukseen. Ja tällä viikolla tulee vielä toinen video, joten nyt kannattaa ehdottomasti tilata se kanava, koska niitä videoita alkaa nyt tulemaan. Mutta mä olin Eevi Tuuri, nähdään ensi videossa ja sinne asti vaan. Moikka moi!